вперед. Официальное время ночью в 3 часа, но вы можете это сделать уже вечером, либо надо учитывать, что ночь напротив завтрашнего дня, 29 марта, будет час короче. Так что завтра утром не опаздывайте на турнир. Утром мы начинаем в 9 часов и начинается турнир греко-римской борьбы. So, Julia's victory by fall over Freya O'Connor in bout event number 9, weight category 46 kilos. Next bout to come on the same match will be 62 kilos weight category, round 3 bout. Lykke Lahtinen, red singlet from Finland, and Aino Ilkka olisi Aino, varmasti hän on Suomesta, mutta on Lykke Lahtinen. Lykke Lahtinen. Lykke tulossa. Lykke on myös Suomen edustaja. Both of the girls representing Finland, compatriots. On mat number 9. Weight category 62 kilos. Ja myös meidän pohjoisnaapurimme yönä huomisen vastaan. Viro on menossa kesän ajalle ja kelloja pyörätään tunnin verran eteenpäin. Että yö on tunnin verran lyhyempi. Yönä vastaan sunnuntaita 29. Nyt menee tämä maaliskuu, kyllä. Sitten älä unohtako, ja ollaan huomenna aamulla paikalla määräaikaisesti. Me aloitamme kreikkalais-roomalaistyylin turnauksen aamulta 9. Lykke johtaa pisteellä 7. Aina ei ole kerännyt pisteitä vielä hetkellä.